Vuonna 409 ennen ajanlaskun alkua Sisilian länsirannikolle rantautui 120 000 miestä. 60 kuljetusaluksen laivasto ei purkanut lastia, vaan armeijan. Sisilia ei ollut koskaan nähnyt mitään vastaavaa. 20 kilometriä rannikolta sijaitsi Selinus, saaren rikkain kreikkalainen polis. Sen arkontit tiesivät laivastosta, he tiesivät armeijasta. Silti he eivät tehneet mitään. Tämä ei ole liioittelua, se on historiallinen tosiasia. Diodoros Sisilialainen, joka kirjoitti näistä tapahtumista 3 vuosisataa myöhemmin varhaisempien lähteiden pohjalta, kirjaa hämmästyttävän seikan. Kartakolaisten maihinnousun hetkellä Selinuksen valtuuskunta oli vasta neuvottelemassa. Arkontit uskoivat voivansa sopia asiasta. Polis, jonka temppelit oli verhoiltu marmorilla ja jonka kauppiaat kävivät kauppaa kaikkialla Välimerellä, luotti siihen, että raha ja sanat pysäyttäisivät sen, mikä jo eteni kohti kaupungin muureja. Tätä armeijaa johtavan miehen nimi oli Hannibal Mago. Hän ei ollut se Hannibal, joka ylitti Alpit 2 vuosisataa myöhemmin. Tämä oli karttagolaisen sotapäällikkö Hamilkarin pojanpoika. Miehen, joka oli kaatunut Himera-joella vuonna 480 ennen ajanlaskun alkua. Siellä, tappion päivänä, Syrakusan tyranni Gelon oli murskannut karttagolaisarmeijan. Lähteiden eri versioiden mukaan Hamilkar joko heittäytyi uhrituleen tai kaatui taistelussa. Hänen pojanpoikansa muisti Himeran. Hän muisti sen tarkasti. Paikan, nimet ja tappion yksityiskohdat. Hannibal Mago ei tullut vain sotimaan. Hän tuli perimään velkaa. Selinus puolestaan soti, mutta ei Karthagoa vastaan. Polis oli vuosia painostanut naapuriaan Egestaa, pientä ei-kreikkalaista kaupunkia saaren luoteisosassa. Kyse oli maakiistoista, rajakahakoista ja ryöstöretkistä. Egesta pyysi Karthagolta suojelua kerta toisensa jälkeen, mutta Karthago kieltäytyi toistuvasti. Lopulta Egesta kääntyi Ateenan puoleen. Ja juuri tämä pyyntö johti ateenalaisten katastrofaaliseen Sisilian sotaretkeen, joka päättyi täydelliseen tuhoon vuonna 413 ennen ajanlaskun alkua. Nyt Egesta kääntyi jälleen Karthagon puoleen. Tällä kertaa Karthago vastasi toisin. Karthagon senaatti äänesti sodan puolesta. Liikekannallepano oli ennennäkemätön. Karthago kokosi armeijan, jollaista se ei ollut nähnyt sitten Himeran päivien. Libyalaista jalkaväkeä, iberialaisia palkkasotureita, kampanjalaisia sotureita ja balearialaisia linkomiehiä. Diodoroksen mukaan joukkoja oli 120 000 miestä. Luku, jota osa nykyhistorioitsijoista pitää liioiteltuna, mutta jonka suuruusluokkaa kukaan ei kiistä. Saattuetta suojasi 500 rahtia sota-alusta. Armaada ylitti salmen ja ankkuroitui Lilibajonin niemelle. Selinuksessa tämä huomattiin. Muurien vartijat raportoivat arkonteille horisontista, joka musteni purjeista. Poliksen neuvosto kokoontui hätäkokoukseen. Päätettiin lähettää sanansaattajia Syrakusaan pyytämään välitöntä sotilaallista apua ja samalla toisia lähettiläitä tarjoamaan neuvotteluja suoraan Hannibal Magolle. Hannibal otti lähettiläät vastaan ja kuunteli heitä. Diodoroksen todistuksen mukaan hän vastasi lyhyesti. Päätös rauhan tai sodan ehdoista kuuluu Egestalle, ja juuri heiltä sitä tulisi anoa. Tämä ei ollut diplomaattinen vastaus. Se oli tuomio. Sillä aikaa kun lähettiläät palasivat Polikseen, karttagolaisarmeija lähti liikkeelle Lilibajonin leiristä ja eteni itään. 120 000 miestä marssi rannikkoa pitkin, jättäen jälkeensä tuhottuja peltoja, poltettuja maatiloja ja hylättyjä kyliä. Paineet asukkaat saapuivat Selinukseen vain muutamaa tuntia ennen armeijaa. Juuri he toivat kaupunkiin ensimmäisen todellisen uutisen. Neuvottelut ovat päättyneet, armeija on täällä. Silloin Selinuksen arkontit tekivät päätöksen, jonka historioitsijat kirjaavat ilman kommentteja, sillä ne olisivat tarpeettomia. He alkoivat vahvistaa muureja. Vasta muutama viikko sen jälkeen, kun karttagolaislaivasto oli jo ilmestynyt heidän rannikolleen. Selinuksella oli riveissään noin 3000 taistelukuntoista kansalaishoplittia 120 000 vastaan.
Poliksen muurit olivat vahvat, mutta vanhentuneet. Kaupunki sijaitsi 2 akropolilla, joita erotti syvä rotko. Pohjoinen ja eteläinen kukkula asuinkortteleineen ja temppeleineen sijoittuivat niiden väliin. Linnoitusten ympärysmitta oli noin 3 kilometriä, ja puolustajien määrä oli aivan liian pieni näin laajalle alueelle. Arkonttien laskelmat perustuivat yhteen oletukseen. Syrakusa lähettäisi vahvistuksia ennen kuin karttakolaiset ehtisivät murtaa muurit. Hannibal Mago tiesi tämän. Siksi hän ei antanut Polikselle aikaa odottaa, kun hänen armeijansa leiriutui Selinuksen edustalle. Selinuksen lähettiläät saapuivat Syrakusaan 3. päivänä siitä, kun karttakolaisarmeija oli piirittänyt kaupungin. Heillä oli mukanaan kirje ja suullinen viesti. Kirje sisälsi virallisen avunpyynnön, mutta suullinen viesti oli karumpi. Vihollinen on jo porteilla. Syrakusa kuunteli. Syrakuusa oli Sisilian suurin kreikkalaiskaupunki, jonka armeijaan kuului 10 000 hoplitteja. Etäisyys Selinukseen oli suorinta reittiä noin 250 kilometriä, 3 tai 4 päivän pakkomarssi. Teknisesti apuun ehtiminen oli mahdollista. Syrakuusan neuvosto äänesti vahvistusten lähettämisen puolesta välittömästi. Samana päivänä arkontit kirjoittivat vastauksen, jossa vakuutettiin Sisilian kreikkalaisten poliisten veljellistä solidaarisuutta. Sitten he alkoivat sopia yksityiskohdista, osaston koosta, reitistä, komentajista ja varustuksesta. Diodoros Sisilialaisen mukaan Syrakuusan neuvoston keskustelut venyivät useiksi päiviksi. Sillä välin karttakolaisarmeija saattoi Selinuksen piirityksen loppuun ja aloitti hyökkäysvalmistelut. Sillä aikaa kun Syrakuusassa keskusteltiin, Selinuksessa laskettiin voimia. 3000 hoplittia 3 kilometrin muurilla tarkoitti yhtä aseistettua sotilasta jokaista juoksumetriä kohden. Olettaen, että kaikki 3000 seisoisivat rivissä ilman vaihtoja, reservejä tai unta. Käytännössä tämä johti katastrofaaliseen miespulaan pohjoisella muuriosuudella, jonka Hannibal Mago oli tunnistanut päähyökkäyssuunnaksi jo ensimmäisenä päivänä. Kansalaiskaartin myötä muureilla oli 10 000–15 000 ihmistä. Mutta kaarti ei ole armeija. He olivat nahkureita, kauppiaita ja maanviljelijöitä, jotka eivät olleet koskaan seisseet falangissa ammattimaisia palkkasotureita vastaan. Apua ei tullut Syrakuusasta. Ensimmäisenä vastasivat Sisilian itärannikon pienet liittolaisyhteisöt. Muutama 100 hoplittia Akragasista ja toinen Mokoma Gelasta. Yhteensä eri arvioiden mukaan enintään 3000 sotilasta. He marssivat kohti Selinusta toivoen murtautuvansa kaupunkiin ennen kuin piiritysrengas sulkeutuisi. Hannibal Mago oli tietoinen tästä osastosta. Hänen tiedustelunsa toimi moitteettomasti. Numidialainen kevyt ratsuväki valvoi teitä tunnin marssimatkan säteellä leiristä. Kun liittolaisosasto saapui näköetäisyydelle, heitä eivät vastassa olleet Selinuksen muurit, vaan karttakolaiset ratsumiehet. Diodoros kuvaa yhteenottoa lyhyesti. Kreikkalainen etujoukko joutui ratsuväen yllättämäksi ja hajosi. Osa sotilaista perääntyi takaisin itään, mutta pieni ryhmä onnistui murtautumaan kaupunkiin itäportista numidialaisten keskittyessä pääjoukon taka-ajoon. Lähteet ovat erimielisiä heidän määrästään. Ehkä muutama 100, kenties vähemmän. Muurien 3000 hoplitille tämä oli huono uutinen. 120 000 piirittäjälle sillä ei ollut merkitystä. Kun tieto liittolaisosaston tappiosta saavutti Syrakusan neuvoston, keskustelu yksityiskohdista jatkui välittömästi. Nyt esiin nousivat uudet kysymykset. Oliko jo liian myöhäistä? Lähteiden mukaan osa Syrakuusan strategeista painotti, että armeijan lähettäminen 120 000 miestä vastaan ilman valmisteluja tarkoittaisi koko armeijan menettämistä ilman toivoa pelastuksesta. Tämä oli järkevä sotilaallinen argumentti. Se tarkoitti kuitenkin myös sitä, ettei Syrakuusa liikkuisi paikaltaan ennen kuin Selinus olisi kohdannut kohtalonsa yksin. Selinuksessa näistä pohdinnoista ei tiedetty. Idästä lähetetyt viestinviejät eivät palanneet. Muurit kestivät vielä. Piirityksen 3. päivänä karttakolaiset eivät olleet aloittaneet yleishyökkäystä. Leirissä vallitsi kurinalainen toimeliaisuus.
Puusepät rakensivat jotakin leirin suojissa ja käsityöläiset järjestelivät työkalujaan. Puolustajat tarkkailivat tätä muureelta ymmärtämättä, mitä oli tekeillä. Muutaman päivän kuluttua he ymmärtäisivät. Sillä välin kun Syrakuusa pysyi vaiti ja liittolaisosasto oli hajallaan, kaupungin sisällä paine kasvoi. Aseettomat kauppiaat vaativat arkontteja sopimaan Karthagon kanssa millä ehdoilla tahansa. Osa varakkaista kansalaisista alkoi salaa suunnitella pakoa meritse, sillä Eteläsatamaa ei ollut vielä täysin saarrettu. Arkontit kielsivät luvattoman poistumisen ja porttivartijat saivat käskyn estää taistelukuntoisten miesten lähdön. Kaupunki ei pysynyt pystyssä vain muurien, vaan myös käskyjen voimalla. Diodoros Sisilialainen ei nimeä yhtäkään Selinuksen arkonttia tuolta ajalta. Historia on säilyttänyt sotapäälliköiden nimet, mutta niiden, jotka tekivät poliittiset päätökset noina päivinä, ei. Tämä itsessään on puhuva seikka. Lopulta Syrakusa lähetti armeijan, noin 1000 ratsumiestä ja muutaman 1000 jalkaväkeä. Se oli huomattavasti vähemmän kuin Selinus oli pyytänyt ja aivan liian myöhään. Armeija eteni hitaasti. Kun se saavutti piiritetyn Poliksen itäiset rajat, horisontissa kohosi jo savua. Se ei ollut leirinuotioiden savua, vaan palavan kaupungin. Selinuksen tuho alkoi torneista. Piirityksen 3. päivänä pohjoisen muurin puolustajat näkivät, kuinka karttakolaisleirin uumenista kohosi hitaasti puurakennelmia. Ensin nousivat 2 miehen korkuiset tukirakenteet, sitten kerrokset toisensa päälle. Päivän päätteeksi leirin linnoitusten yläpuolella kohosi rakenteiden luurankoja, jotka ylittivät jo Poliksen muurien korkeuden. Kreikkalaiset tiedustelijat raportoivat arkonteille. Karttakolaiset rakentavat piiritystorneja. Taktiikka ei ollut uusi. Kreikkalaiset tunsivat tornit, mutta niiden mittakaava oli. Karttako oli tuonut materiaalit mukanaan. Tämä on keskeinen yksityiskohta. Hannibal Mago ei luottanut paikalliseen puutavaraan. Armeijan varastoissa oli valmiiksi työstettyjä palkkeja, liitoselementtejä ja metalliosia. Tornit koottiin kuin koneet, ei rakennettu kuin talot. Puusepät työskentelivät vuoroissa keskeytyksettä. Diodoros Sisilialainen kirjaa, että ensimmäiseen hyökkäykseen mennessä karthagolaiset olivat pystyttäneet 6 tällaista tornia pohjoista muuria vastaan. Jokainen torni oli noin 2 kerrosta Selinuksen muureja korkeampi. Tämä tarkoitti, että karthagolaiset jousi- ja linkomiehet pystyivät ampumaan torneistaan suoraan alas muureilla seisovia puolustajia kohti. Rintavarustus, joka yleensä suojasi hoplittia, menetti merkityksensä ammuksien sataessa ylhäältä. Tornien rinnalla otettiin käyttöön muurin murtajat. Tuon ajan karthakolaiset murtajat kuvataan lähteissä puun runkoina, joiden päässä oli rautainen, päänmuotoinen kärki. Runko oli ripustettu ketjuilla pyörillä liikkuvan suojan sisään, joka suojasi miehistöä muureilta tulevilta ammuksilla. Miehistö heilutti runkoa ja iski kärjellä toistuvasti samaan kohtaan muuria. Tuntikausia. Selinuksen pohjoinen muuri oli vanhaa muurausta, jota oli vain paikoin kunnostettu. Kun tornit työnnettiin lähietäisyydelle ja murtajat alkoivat takoa muurin alaosaa, puolustajat ymmärsivät. Tämä ei ollut piiritys perinteisessä mielessä. Tämä oli järjestelmällistä insinöörityötä muurin purkamiseksi. Kreikkalainen hopliitti on koulutettu taistelemaan falangissa. Kilpi kilpeä vasten, keihäs ojennettuna, rivit suorina. Se toimii avoimella kentällä. Muurilla, tornien tulituksessa ja murtajien iskiessä alta falangi on hyödytön. Tarvittiin muita keinoja. Puolustajat yrittivät kaikkeaan. He heittivät palavia soihtuja torneihin, mutta ne oli vuorattu raaoilla nahoilla, jotka eivät syttyneet. He yrittivät rynnäköidä porttien kautta murtajien kimppuun, mutta numidialainen ratsuväki tuhosi jokaisen ryhmän heti muurien ulkopuolella. He laskivat muureilta koukkuja tarttuakseen murtajan runkoon, mikä toi vain muutaman minuutin tauon ennen kuin miehistö vapautti rungon ja jatkoi työtään. Piirityksen 5. päivänä pohjoinen muuri murtui ensimmäisen kerran. Se ei ollut vielä romahdus tai läpimurto, vaan merkki siitä, että muuraus oli pettämässä sisältäpäin. Kivi ei murene tasaisesti.
Se kerää jännitystä, kunnes halkeilee useasta kohdasta samanaikaisesti. Sen jälkeen yksi tarkka isku voi romahduttaa kokonaisen lohkon. Selinuksen arkontit käskivät välittömästi rakentaa halkeaman taakse lisävallin maasta ja kivistä. Kaupunkilaiset työskentelivät paljain käsin ja korein. Paikalle raahattiin puupalkkeja ja maata kasattiin suojaksi. Lisää taistelijoita keskitettiin murtumakohtaan. Tämä osti aikaa, mutta kukaan ei tiennyt kuinka paljon. Hannibal Mago tarkkaili tilannetta ja käski siirtää yhden murtajan painopisteen viereiseen muuriosuuteen. Logiikka oli yksinkertainen. Jos puolustajat keskittivät voimansa yhteen pisteeseen, viereinen kohta heikkeni. 3000 hoplittia ei voinut vastata kaikkiin uhkiin 3 kilometrin matkalla. 6. päivänä syntyi ensimmäinen varsinainen aukko. Se ei tullut sinne, missä sitä odotettiin. Muuri ei pettänyt vahvistetun halkeaman kohdalta, vaan 7 metriä vasemmalta. Kohdasta, joka näytti vahvalta, mutta olikin luultua vanhempi. Noin 4 metriä leveä kaistale romahti kaupungin sisään. Pölyn vielä sumentaessa ilmaa, ensimmäiset karthaagolaisjoukot ryntäsivät kohti aukkoa. Puolustajat syöksyivät vastaan. 30 hoplittia seisoi aukossa olkapää olkapäätä vasten, tuki kilpensä raunioihin ja ojensi keihäänsä. He eivät antaneet hyökkääjille tilaa levittäytyä. Aukosta tuli pullonkaula, jossa hyökkääjät kaatuivat nopeammin kuin ehtivät edetä. Ensimmäinen rynnäkkö torjuttiin. Hannibal veti joukkonsa takaisin. Ei siksi, etteikö hän olisi voinut jatkaa, vaan siksi, ettei hänellä ollut kiire. Murtajat jatkoivat työtään viereisillä osuuksilla ja tornit pysyivät paikoillaan. Kun puolustajat pitivät aukkoa hallussaan, he olivat jatkuvassa ristitulessa. Edestä painoivat hyökkääjät, ylhäältä satoi nuolia torneista. Jokainen tunti aukon luona maksoi Selinukselle miehiä, joita ei voitu korvata. Hannibal Magolla oli 120 000 miestä, ja hän oli vasta aloittamassa. Ensimmäinen torjuttu hyökkäys antoi puolustajille toivoa. He uskoivat voivansa kestää. Se oli vaarallinen harha. Pohjoisen muurin aukko tukittiin raunioilla, palkeilla ja elävillä ruumiilla. Pullonkaulassa seisovat hoplitit pysäyttivät ensimmäisen aallon. Muutama 10 miestä pidätteli tuhansia 1 päivän ajan. Neuvostossa arkontit pitivät tätä todisteena siitä, että muurit ja falangi toimivat. Oli vain kestettävä syrakusalaisten saapumiseen asti. Hannibal Mago antoi heille tämän varmuuden tunteen tarkoituksella. Ensimmäinen hyökkäys ei ollut yritys murtaa puolustusta, vaan tiedustelua. Piirityksen 7. päivänä karthaagolaispäällikkö muutti taktiikkaansa. Hän ei vaihtanut hyökkäyssuuntaa tai tornien paikkaa, vaan itse taistelun luonteen. Varsinaiset suurhyökkäykset lakkasivat. Sen sijaan muureja ja aukkoa kohti lähetettiin jatkuvasti pieniä osastoja, 20-30 sotilasta kerrallaan. He aloittivat lyhyen kahakan, menettivät muutaman miehen ja vetäytyivät. Varttitunnin kuluttua tuli seuraava ryhmä. Ja sitten seuraava. Päivällä, yöllä, aamunkoitteessa ja jälleen yöllä. Diodoros Sisilialainen kuvaa tätä suoraan. Karthaagolaiset hyökkäsivät tauotta vaihtaen tuoreita taistelijoita rintamaan, kun taas puolustajat joutuivat seisomaan paikoillaan ilman lepoa. Hannibal Magolla oli ylellisyys, jota Selinuksella ei ollut. Kun yksi osasto väsyi, hän veti sen leiriin lepäämään ja syömään. Palkkasoturit nukkuivat vuoroissa. Puolustus ei voinut levätä hetkeäkään. Hoplitti täydessä varustuksessa kantaa 18-20 kiloa pronssia ja rautaa. Kypärä, rintapanssari, säärisuojat, suuri aspiskilpi ja keihäs. Sisilian elokuun helteessä mies kestää tällaisessa varustuksessa vain muutaman tunnin aktiivista taistelua, ennen kuin lihakset pettävät. Raskasta kilpeä pitelevät kädet puutuvat ensimmäisenä. Jatkuvien kahakoiden ensimmäisen yön päättyessä aukon luona ei ollut enää tuoreita miehiä vaihtoon. Ne, jotka seisoivat takarivissä, olivat itsekin taistelleet jo tuntikausia. Arkontit joutuivat siirtämään miehiä itäisiltä ja eteläisiltä muuriosuuksilta. Alueilta,
joita karttagolaiset eivät olleet vielä hätyytelleet. Tämä oli juuri se päätös, jota Hannibal Mago odotti. 8. päivänä murtajat iskivät itäiseen muuriin, juuri sinne, mistä miehet oli siirretty pois. Samaan aikaan tornit liikkuivat. 2 kuudesta siirtyi etelämuuria vastapäätä. Pohjoisessa aukossa taistelevat puolustajat näkivät, kuinka murtajat iskivät muuriin siellä, missä he olivat juuri aiemmin seisseet. Arkontit jakoivat miehiä uudelleen. Jälleen paikattiin uusia iskuja. Jälleen paljastettiin kohtia, jotka näyttivät turvallisilta. Tämä jatkui 3 vuorokautta, keskeytyksettä. Mies, joka seisoi aukossa noina päivinä, näki edessään vain kapean, pimeän ja raunioiden täyttämän käytävän, jonka takaa ilmestyi jatkuvasti uusia hahmoja vieraissa harniskoissa. Ylhäältä karthagolaisista torneista satoi nuolia ja linkomiesten lyijyammuksia lähes pystysuoraan, jolloin eteen suunnattu kilpi ei suojannut niiltä. Jos kilven nosti pään päälle, rinta jäi paljaaksi. Takana kuuluivat arkonttien äänet, jotka vaativat pitämään linjan. Sivuilla olivat toverit, joiden kasvot olivat harmaat uupumuksesta pronssikypärien alla. Vaihtomiehiä ei ollut. Lämmintä ruokaa ei ollut. Vettä oli vain niukasti. Selinuksen piirityksen 9. päivänä varhain aamulla yksi kaupungin kokeneista strategeista teki epätoivoisen siirron. Hän kokosi noin 800 parasta hopliittiaan ja johdatti heidät pohjoisesta portista ulos sivusta hyökkäykseen karthagolaisten piiritysjärjestelmän oikeaa siipeä vastaan. Laskelma oli yksinkertainen. Jos muurinmurtajien kimppuun hyökättäisiin suoraan, niiden miehistöt pakenisivat, koneet pysähtyisivät ja muurit saisivat hengähdystauon. Vihollisen uloshyökkäys mursi karthagolaisten ensimmäisen puolustuslinjan. 800 hopliittia tiiviissä muodostelmassa oli todellinen iskujoukko. He jyräsivät kevyen jalkaväen lähestymisväylillä, saavuttivat yhden muurinmurtajista ja sytyttivät sen puisen suojarakenteen tuleen. Muurinmurtaja leimahti liekkeihin ja sen miehistä perääntyi. Hannibal Mago tarkkaili tilannetta korkealta paikaltaan. Hän ei lähettänyt ratsuväkeä välittömästi vastaiskuun, vaan odotti, kunnes osasto oli edennyt riittävän kauas porteista. Vasta sitten hän antoi käskyn. Numidialainen ratsuväki hyökkäsi 2 suunnalta. 800 hopliittia avoimella kentällä ei ole sama asia kuin 800 hopliittia ahtaassa murtumassa. Avoimella kentällä falangi on haavoittuvainen sivustoiltaan. Numidialaiset eivät hyökänneet suoraan päin, vaan kiersivät osastoa heittäen keihäitä ja pakottaen sen yhä kauemmas porteista. Strategi ymmärsi uhan ja käski vetäytyä. Takaisin muurien sisäpuolelle pääsi noin 600 miestä, 200 jäi kentälle muurien eteen. 1 muurinmurtaja paloi, mutta 5 jatkoi työtään. Samana yönä pohjoisen muurin puolustajat kuulivat ensimmäistä kertaa äänen, jonka jatkuva taistelu oli aiemmin peittänyt. Hiljaisuuden. Hyökkäykset olivat lakanneet ja karthagolaisten leiri oli hiljentynyt. Se oli ensimmäinen tauko 9 päivään. Kukaan Selinuksessa ei tiennyt, mitä se merkitsi. Jotkut uskoivat Hannibalin perääntyvän tai Syrakusan apujoukkojen saapuneen. Luultiin, että piiritys oli purettu. Kyse ei kuitenkaan ollut vetäytymisestä. Kartakolaiset ryhmittyivät uudelleen, sillä kaikki tähänastinen oli ollut vasta valmistelua. Varsinainen rynnäkkö ei ollut vielä edes alkanut. Hiljaisuus kesti aamunkoittoon asti. Sitten kartakolaisten leiristä kuului yksi ainoa ääni. Matala ja pitkä sotatorvien toitotus, ja 3 kolonnaa eteni samanaikaisesti kohti pohjoista murtumaa. Heitä ei ollut kymmeniä, vaan tuhansia. Se oli yleisrynnäkkö. Ensimmäisenä murtumasta tunkeutui sisään valiojoukko kampanjalaisia palkkasotureita. Etelä-Italian ammattisotureita, jotka olivat tottuneet taistelemaan ahtaissa paikoissa. Heidän perässään tulivat iberialaiset jalkaväkimiehet lyhyine miekkoineen, jotka oli suunniteltu nimenomaan lähitaisteluun. Piiritystornit avasivat jälleen tulen muurin harjalle, estäen puolustajia nousemasta vastarintaan. Ensimmäinen murtumaan pystytetty barrikaadi kesti vain hetken. Hopliitit pitivät puoliaan muutaman minuutin.
Kampanjalaiset painostivat massallaan, ottivat keihään iskut kilpiinsä ja etenivät tuuma tuumalta. Kun puolustajien ensimmäinen rivi alkoi murtua, Hannibal heitti aukkoon vielä yhden kolonnan. Muurin viereisestä osasta, jonka murtajat olivat hiljaisuuden vallitessa yön aikana murentaneet. Se oli toinen sisääntuloväylä, josta puolustajat eivät olleet tienneet. 2 hyökkäävää kolonnaa oli kaupungin sisällä samanaikaisesti. Ne hajaantuivat eri suuntiin, ja niiden väliin avautui kaupungin katujen verkosto. Selinus oli rakennettu kreikkalaisen Poliksen tapaan. Suoria katuja, tiivistä rakennuskantaa ja kapeita kujia asuinkortteleiden välissä. Se ei ollut sisältä linnoitus, vaan elävä kaupunki kauppoineen, pihoineen, temppeleineen ja toreineen. Kartakolaisten kolonnat etenivät näitä katuja pitkin, ja täällä niiden lukumääräinen ylivoima ei päässyt oikeuksiinsa samalla tavalla kuin avoimella kentällä. 3 metriä leveälle kujalle ei voi asettaa 1000 miestä. Sinne mahtuu rinnakkain vain 5. Selviytyneet hopliitit ymmärsivät tämän. Strategit järjestivät puolustuksen välittömästi uudelleen. Kadut tukittiin barrikaadeilla, jotka oli koottu kumotuista vaunuista, hirsistä ja kivipaasista. Jokaisen esteen taakse asettui muutama 10 soturia. Tämä ei ollut falangi avoimella kentällä, vaan kapea muodostelma ahtaassa tilassa, jossa pitkä keihäs oli kömpelö, mutta lyhyt miekka ja veitsi toimivat täydellä teholla. Kampanjalaiset iskivät ensimmäiseen barrikaadiin ja pysähtyivät. Diodoros Sisilialainen kuvaa katutaisteluiden yksityiskohdat poikkeuksellisen tarkasti. Aseettomat kaupunkilaiset nousivat talojen katoille ja alkoivat heittää alas kattotiiliä, kiviä ja puupalkkeja. Naiset ja vanhukset taistelivat miesten rinnalla. 2 kerroksen korkeudesta pudotettu raskas kattotiili läpäisi kypärän ja mursi olkapään. Kartakolaiset palkkasoturit, jotka olivat tottuneet kohtaamaan vihollisen edestään, joutuivat ylhäältä tulevan tulen kohteeksi. Eteneminen hidastui. Ahtaalla kujalla iberialainen palkkasoturi kuuli vain kattotiilien kalskeen kypäräänsä, huudot edessään ja ulvonnan takanaan. Hän näki vain toverinsa selän ja kilven reunan. Oli mahdotonta ymmärtää, minne liikkua tai missä vihollinen lymyili. Komentajien äänet hukkuivat taistelun meluun ja viereisestä palavasta rakennuksesta nouseva savu sokeutti silmät. Kyse ei ollut paniikista, vaan hämmennyksestä. Ja lähitaistelussa hämmennys tappaa. Hopliitit hyödynsivät jokaisen tällaisen hetken. Kun hyökkäävä kolonna hidastui barrikaadin edessä tiilisateessa, puolustajia syöksyi sivukujilta iskemään kolonnan kylkeen, minkä jälkeen he vetäytyivät välittömästi takaisin. Muodostelmista ei välitetty, eikä pitkiin taisteluihin ryhdytty. Iske ja pakene, ennen kuin vihollisen ylivoima ehtii vastata. Tämä tuotti tulosta. Muutaman tunnin ajan kartakolaisten hyökkäys polki paikallaan kaupungin sisällä. Hannibal Mago reagoi viipymättä. 3. murtumaan, joka oli avattu muurin länsiosaan, hän lähetti osastoja käskyllä kiertää barrikaadit takapäin. Samanaikaisesti kevyt jalkaväki alkoi sytyttää rakennuksia tuleen pääkatujen varsilla. Tavoitteena oli hätistää asukkaat katoilta ja riistää puolustajilta heidän etunsa. Puukattoiset rakennukset syttyivät nopeasti ja savu ajoi ihmiset alas. Ensimmäinen barrikadilinja murtui, kun läntinen osasto pääsi puolustajien selustaan. Hopliitit jäivät loukkuun 2 hyökkäävän ryhmän väliin ja suurin osa heistä surmattiin niille sijoilleen. Haavat onnistuivat vetäytymään seuraavalle barrikaadille, lähemmäs agoraa. Selinuksen katutaistelu jatkui useita tunteja. Antiikin sodankäynnin mittapuulla tämä oli poikkeuksellisen pitkä aika. Yleensä kaupunki joko lankesi nopeasti tai ei lainkaan. Täällä puolustajat myivät jokaisen metrin kalleimmalla mahdollisella hinnalla. Diodoros huomauttaa, että kartakolaisten tappiot katutaisteluissa olivat huomattavat. Suhteettoman suuret heidän ylivoimaansa nähden. Mutta karu matematiikka ei muuttunut. Hannibal Magolla oli 40 kertaa enemmän miehiä. Kun 3. barrikaadilinja murtui, tie agoralle, Poliksen pääaukiolle, oli auki. Sinne oli enää muutama kortteli, ja lähteiden mukaan sinne oli kerääntynyt suurin osa siviiliväestöstä. Sinne olivat vetäytyneet myös viimeiset järjestäytyneet hopliittiryhmät.
Vielä säästyneiden katujen varsilla asukkaat istuivat katoilla kattotiilet käsissään. He katsoivat, kuinka palavien kortteleiden savu nousi temppelien yläpuolelle ja kuulivat taistelun äänten hitaasti lähestyvän. Muurien ulkopuolella Hannibal Mago odotti raportteja. Kun tieto toisen barrikaadilinjan murtumisesta saavutti hänet, hän antoi seuraavan käskyn. Eteenpäin lähetettiin tuoreet osastot, ne jotka olivat seisseet 9 päivää reservissä näkemättä taistelua. Nämä tuoreet joukot vyöryivät kaupunkiin juuri, kun puolustajat vetäytyivät kohti agoraa. Ajoitus ei ollut sattumaa. Hannibal Mago piti tauon tarkoituksella. 9 päivän jatkuva paine tekee ihmiselle jotain, mitä mikään yksittäinen hyökkäys ei tee. Se tuhoaa arvostelukyvyn. Mies, joka ei ole nukkunut 3 vuorokauteen, on seisonut nuolisateessa ja menettänyt 1/3 tovereistaan, lakkaa näkemästä kokonaiskuvaa. Hän näkee vain sen, mikä on suoraan edessä. Keihään kärjen, muurin murenevan reunan, seuraavat 10 sekuntia. Selinuksen komentajat olivat 9. päivään mennessä samassa tilassa. Arkontit kokoontuivat agoran pohjoisosan temppeleihin, ainoisiin rakennuksiin, joiden seinät olivat riittävän paksut toimijakseen päämajana. Raportit virtasivat sisään. 3. barrikaadi murtunut, läntinen kortteli palaa, itäisen portin varuskunta ei vastaa. Jokainen viesti vaati päätöstä, mutta ihmisiä päätösten toteuttamiseen ei enää juuri ollut. Yksi strategeista ehdotti kaikkien jäljellä olevien hopliittien keskittämistä agoralle viimeiseen taisteluun avoimella aukiolla. Muutaman 100 miehen falangi-alueella, jossa oli tilaa muodostelmalle, oli viimeinen mahdollisuus aiheuttaa viholliselle tappioita ja kenties voittaa aikaa. Se oli järkevä sotilaallinen päätös, ja se hyväksyttiin. Sillä aikaa kun strategit kokosivat selviytyneitä hopliittaja, siviiliväestön keskuudessa alkoi tapahtua sellaista, mitä lähteet kuvaavat varovaisesti, mutta johdonmukaisesti. Diodoros Sisilialainen kertoo asukkaiden täyttäneen temppelit, ei vain rukoillakseen, vaan etsiäkseen suojaa. Pyräkköjen kiviseinät tuntuivat luotettavammilta kuin puutalot. Sinne kannettiin lapset ja arvoesineet, ja siellä ihmiset painautuivat alttareita vasten. Papit kääntyivät jumalien puoleen juuri nyt, kun kadut savusivat ja taistelun melske kuului jo parin korttelin päästä. He rukoilivat merkkiä tai ihmettä, todistetta siitä, etteivät jumalat olleet hylänneet heitä. Merkkejä ei tullut. Tämä vaikeneminen vaikutti ihmisiin voimakkaammin kuin yksikään kartakolainen muurin murtaja. Kreikkalaisen Poliksen maailmankuvassa jumalat osallistuivat ihmisten asioihin konkreettisesti. He antoivat merkkejä, vastasivat uhreihin ja lähettivät unia. Kun taivas pysyi hiljaa 9 päivää ja muurit murtuivat toisensa jälkeen, ihminen teki ainoan loogisen johtopäätöksen. Jumalat olivat lähteneet. Kaupunki oli tuomittu. Tämä uskomus levisi agoralla nopeammin kuin karttakolaiset palkkasoturit kortteleissa. Kyse ei ollut fyysisestä paniikista. Ihmiset eivät juosseet tai huutaneet, vaan seisoivat alttarien luona tuijottaen tyhjyyteen. Tätä tilaa sotahistorioitsijat kutsuvat myöhemmin siviiliväestön taktiseksi lamaannukseksi. Lamaantunut ihminen ei taistele, ei auta eikä nouse katolle tiilien kanssa. Viimeiset järjestäytyneet hopliitit muodostivat rivin agoralle. Heitä oli arvioista riippuen 300–500. Kaikki, mitä 3000 varuskunnasta oli 9 päivän rynnäkön jälkeen jäljellä. He asettuivat kasvot kohti pohjoisesta johtavaa pääkatua. He odottivat. Kartakolaiset kolonnat saapuivat agoralle 3 suunnasta samanaikaisesti. Pohjoisesta pääkatua pitkin, lännestä palaneen korttelin läpi ja idästä temppelikompleksin muuria seuraten. Hopliitit käänsivät rintamansa pohjoista kolonnaa kohti. Se oli ainoa suunta, jossa falangi pystyi toimimaan täydellä teholla, sillä leveä pääkatu antoi tilaa muodostelmalla. He iskivät ensin, odottamatta vastustajan pääsyä aukiolle. Seurasi muutama sekunti raskasta kilpi kilpeä vasten taistelua, ja pohjoinen kolonna pysähtyi. Sillä hetkellä läntinen osasto vyöryi agoralle. Falangi, joka on optimoitu rintamataisteluun, ei muuta muotoaan nopeasti. Komentaja ehti antaa käskyn suunnanmuutoksesta,
ja osa muodostelmasta alkoi kääntyä, mutta itäinen osasto ilmestyi näkyviin ennen kuin liike oli valmis. 3 hyökkäyssuuntaa muutaman minuutin sisällä. Falangi, joka menettää yhtenäisen rintamansa, lakkaa olemasta falangi. Siitä tulee vain joukko pronssivarustuksiin pukeutuneita miehiä, joista jokainen taistelee omasta puolestaan. Taistelu Agoralla kesti noin puoli tuntia. Diodoros ei mainitse tarkkoja tappiolukuja tästä vaiheesta, mutta hänen kuvauksensa on yksiselitteinen. Viimeinen järjestäytynyt puolustus tuhottiin. Tämän jälkeen Selinuksessa ei ollut enää sotilaallista johtoa. Temppelissä olevat arkontit saivat tiedon falangin tuhosta ja joutuivat toteamaan karun tosiasian. Ei ollut enää ketään, jolle antaa käskyjä, eikä ketään niitä toteuttamaan. Lähteiden mukaan yksi arkonteista poistui temppelistä ja suuntasi kartagolaisia komentajia kohti kädet koholla. Hän tarjosi antautumista vastineeksi siviilien hengestä. Kartagolaisilla komentajilla ei kuitenkaan ollut valtuuksia hyväksyä ehtoja ilman Hannibal Magon suostumusta. Hannibal oli yhä leirissä muurien ulkopuolella. Sanansaattajan lähettäminen olisi vienyt aikaa, eivätkä kaupunkiin jo tunkeutuneet palkkasoturit odottaneet neuvotteluja. He taistelivat saaliista, eikä ryöstösaalis odota. Kädet koholla lähestynyt arkontti seisoi Agoran keskellä ja katsoi, kuinka palkkasoturiosastot hajaantuivat sivukaduille. Hän ymmärsi neuvottelujen olevan myöhässä. Juuri sen verran kuin viimeiseltä falangilta oli kestänyt murtua. Hänen takanaan temppeleissä jumalat vaikenivat. Edessä, palavien kortteleiden savussa, liikkuivat miehet, joille oli luvattu kaikki, mitä he muurien sisältä löytäisivät. Hannibal Magon lupaus palkkasotureilleen oli ollut konkreettinen. Ei puheita velvollisuudesta, vaan selkeä sopimus. Kaikki, mitä kaupungista löytyisi, kuuluisi heille. Talot, temppeliomaisuus, karja ja ihmiset. Diodoros Sisilialainen kirjaa tämän ilman kommentteja. Se oli vakiintunut tapa hallita palkka-armeijoita antiikin maailmassa. Rahasta taistelevat sotivat paremmin, kun he tietävät voiton tarkan hinnan. 120 000 miestä oli odottanut tätä palkkiota 9 päivää. Sillä aikaa kun palkkasoturit tunkeutuivat syvemmälle asuinkortteleihin, Agoralla tapahtui se, mitä lähteet kuvaavat Selinuksen viimeiseksi julkiseksi kokoontumiseksi. Se ei ollut virallinen neuvoston kokous, sillä neuvostoa ei enää ollut. Se oli joukko ihmisiä, jotka olivat hakeutuneet avoimelle paikalle, koska taloihin jäämistä pidettiin vielä pahempana vaihtoehtona. Rikkaat ja köyhät seisoivat rinnakkain. Kauppias, jonka varastot satamassa jo paloivat. Seppä, joka oli menettänyt poikansa pohjoisessa murtumassa. Pappi, joka ei ollut saanut merkkiä jumalilta. Sekä naiset lapsineen, joita ei ollut ehditty evakuoida. Arkontit puhuivat heille ja pyysivät lähteiden mukaan anteeksi. Tämä on harvinainen yksityiskohta antiikin historiassa. Yleensä arkontit selittivät, vaativat tai käskivät, mutta nyt he pyysivät anteeksi. Se kertoi vain yhdestä asiasta. He ymmärsivät hävinneensä muunkin kuin vain sodan. Sanat kuitenkin hukkuivat savuun. Ihmiset eivät kuunnelleet puheita, vaan kaupungin ääniä. Palavien palkkien rätinää, etäisiä huutoja ja kaduilla lähestyvää metallista kalinaa. Muurien ulkopuolella karthagolaisten leirissä vallitsi toisenlainen hiljaisuus. Hannibal Mago vastaanotti raportit. Agora oli vallattu, viimeinen falangi tuhottu ja järjestäytynyt vastarinta murtunut. Sotapäällikkö istui teltassaan ja odotti vielä yhtä tietoa eteläisestä satamasta. Siellä oli vielä muutama laiva, ja hän halusi tietää, kuinka moni oli ehtinyt paeta meriteitse ennen kuin numidialainen ratsuväki sulki tien rantaan. Kyse oli enää laskelmoinnista, ei sotilaallisesta välttämättömyydestä. Sota Selinuksessa oli ohi, ja toinen vaihe alkoi. Kartakolaiset komentajat saivat käskyn. Palkkasoturit saisivat toimia itsenäisesti asuinkortteleissa, mutta vakinaiset joukot ottaisivat haltuunsa portit, sataman ja temppelikompleksit. Temppeleitä koski erillinen määräys. Niitä ei saanut tuhota eikä polttaa. Hannibal tiesi, että Selinuksen päätempeleissä säilytettiin valtavia arvoesineitä.
kultaisia ja hopeisia votiivilahjoja, joita oli kerätty 1,5 vuosisadan ajan. Se oli saaliin arvokkain osa, jota ei voinut uskoa palkkasotureiden käsiin. Vakinaiset joukot etenivät kohti temppeleitä. Agoralla yksi Selinuksen vanhemmista strategeista teki päätöksen, jonka lähteet kirjaavat puolustajien viimeiseksi järjestäytyneeksi teoksi. Hän kokosi noin 80 miestä, ne jotka vielä pystyivät kantamaan aseita, ja johdatti heidät pohjoiselle Akropolille. Siellä, korkealla paikalla, sijaitsi kaupungin päätemppeli kiviseinineen ja helposti puolustettavine sisäänkäynteineen. He eivät tavoitelleet voittoa, vaan viimeistä puolustusasemaa. He saavuttivat Akropoliin ja miehittivät temppelin lähestymisväylät. Korkeudesta näki koko kaupungin. Savupatsaat läntisten kortteleiden yllä, pääkatua pitkin etenevät osastot ja Agoran väkijoukon, joka hitaasti hajosi ihmisten etsiessä piilopaikkoja. Strategi tarkkaili tilannetta ja laski aikaa. Karttakolaisten saapumiseen Akropolille olisi enää muutama 10 minuuttia. 80 miestä kaikkia sitä vastaan, mikä oli tulossa. Silloin etelästä, sataman suunnalta, saapui sanansaattaja. Hän toi uutisen, jota strategi ei ilmeisesti enää odottanut. Muutama laiva eteläisessä satamassa ei ollut vielä saarrettu. Pako meriteitse oli yhä mahdollista niille, jotka ehtisivät rantaan nopeasti. Strategi antoi käskyn. Kaikkien aseettomien ja taistelukyvyttömien oli suunnattava välittömästi satamaan. Hän itse jäi temppelille. Ensimmäiset karttakolaiset osastot nousivat Akropolille. Heillä ei ollut kiire. Kaupunki oli jo heidän. Iberialaiset palkkasoturit nousivat leveitä portaita samalla varmalla hitaudella kuin ihmiset, jotka tietävät lopputuloksen olevan selvä. 80 hopliittia kohtasi heidät temppelin sisäänkäynnillä. Diodoros kuvaa tämän taistelun lyhyesti. Puolustajat taistelivat niin kauan kuin pystyivät. Lähde ei täsmennä taistelun kestoa. Selinuksen Akropoliin temppeli oli omistettu Apollonille, ja myöhemmissä kaivauksissa portaista ja sisäänkäynniltä on löydetty tähän ajanjaksoon ajoitettuja tuhon jälkiä. Kivi muistaa pidempään kuin kronikoitsijat. Sillä aikaa, kun Akropolilla käytiin viimeistä taistelua, eteläisessä satamassa laivoihin nousi niitä, jotka olivat ehtineet juosta rantaan. Heitä oli muutamia satoja, kenties enemmän. Laivat suuntasivat itään kohti Akragasta ja Gelaa, kantaen mukanaan ensimmäiset tiedot siitä, mitä Selinukselle oli tapahtunut. Juuri nämä todistukset saavuttaisivat Syrakuusan muutaman päivän kuluttua. Juuri ne saisivat Syrakuusan neuvoston lopulta antamaan käskyn armeijan liikkeelle lähdöstä. Saman armeijan, joka oli jo nähnyt savua horisontissa lähestyessään Selinusta, mutta kääntynyt takaisin taistelematta. Leirissä Hannibal Mago odotti loppuraporttia. Kaupunki oli vallattu. Se oli koston ensimmäinen erä. Himera olisi toinen, se, jota hän vielä tulisi hakemaan. Hannibal Magolle asetettu velvollisuus isoisänsä muistoa kohtaan ei vaatinut vain kaupungin valtaamista. Se vaati sen täydellistä kukistamista. Sillä aikaa kun Akropolilla viimeinen vastarinta hiipui liekkeihin, 3 palkkasoturiosastoa suoritti tehtävänsä asuinalueilla. Diodoros Sisilialainen kuvaa tapahtumia kuivalla tarkkuudella, joka on pelottavampaa kuin mikään koristeltu kieli. Palkkasoturit etenivät metodisesti kortteli korttelilta. He mursivat ovet, he ryöstivät kaiken arvokkaan ja vangitsivat kaikki, joilla oli arvoa työvoimana. Kellareissa piileskelevät ihmiset kuulivat liikkeen kadulla. Talo talolta se lähestyi. Kevyt jalkaväki, jonka Hannibal Mago oli heittänyt ensimmäisiin hyökkäysaaltoihin 9 päivän ajan, oli kärsinyt suurimmat tappiot. Juuri nämä miehet olivat ottaneet vastaan hopliittien iskut barrikaadeilla ja edenneet ensimmäisinä kapeille kujille kattoilta satavien tiilien alle. Nyt selviytyneet astuivat kaupunkiin ymmärtäen yksinkertaisen tosiasian. Kaiken, mitä he eivät ottaisi tänään, ottaisivat muut. Tämä loi tilanteeseen oman dynamiikkansa. Kartakolaisilla keskitason komentajilla oli käsky hallita tilannetta, mutta heillä ei ollut riittävästi miehiä sen toteuttamiseen.
Vakinaiset joukot miehittivät portit ja satamarakennelmat. Temppeleitä vartioi erityisesti nimetty osasto. Kaikki tila näiden pisteiden välillä oli palkkasoturien vallassa. Pyhäkköihin piiloutuneet asukkaat luottivat pyhien paikkojen koskemattomuuteen. Se oli perusteltu laskelma kreikkalaisten sotatottumusten puitteissa. Hyökkääjät rikkoivat harvoin temppelin turvapaikkaa, peläten jumalien vihaa. Hannibal Magon palkkasoturit rukoilivat kuitenkin muita jumalia. Diodoros kirjaa: temppelien ovet murrettiin. Ei kaikkia. Vakinaiset joukot ehtivät ottaa Akropoliin pääpyhäköt vartiointiinsa, sillä niissä säilytettiin merkittävimpiä arvoesineitä. Mutta pienillä temppeleillä ja asuinalueiden pyhäköillä ei ollut suojaa. Niihin tunkeuduttiin väkivalloin. Pohjoisportit olivat siihen mennessä täysin karthaagolaisten hallinnassa. Juuri siellä tapahtui se, mitä lähteet kuvaavat lopullisen hyökkäyksen taktisesti ratkaisevaksi hetkeksi, vaikka lopputulos oli tuolloin jo käytännössä sinetöity. Yöllä ennen yleishyökkäystä, kun karthaagolaisessa leirissä vallitsi petollinen hiljaisuus, pieni iberialainen palkkasoturi-osasto löysi pohjoismuurista kohdan, jossa muuraus oli vaurioitunut, muttei vissolvenut kokonaan. He työskentelivät ilman käskyä, työkaluillaan ja paljain käsin useita tunteja. Aamunkoittoon mennessä kohtaan oli syntynyt aukko, riittävän leveä yhdelle miehelle kulkea sivuttain. Tämä ei ollut suunniteltu murtuma. Se oli sattuma, joka seurasi 9 päivän jatkuvaa moukarointia. Kun pääjoukot ryntäsivät tunnettuihin murtumiin, tätä improvisoitua aukkoa käytti pieni ryhmä, vain muutamia kymmeniä miehiä. He pääsivät kaupungin sisälle puolustajien pääasemien sivustaan ja iskivät selustasta osastoon, joka piti hallussaan pääkadun ensimmäistä barrikaadia. Juuri tämä isku mursi ensimmäisen puolustuslinjan odotettua nopeammin. Barrikaadin komentaja kaatui hyökkäyksen ensisekunneilla. Hän oli yksi harvoista kokeneista strategeista, jolla oli todellista auktoriteettia hopliittien keskuudessa. Hänen kuolemansa jälkeen osasto kesti vielä muutaman minuutin, pelkän inertian ja kurinalaisuuden voimalla, ja hajosi sitten. Miehet vetäytyivät seuraavalle barrikaadille, mutta ilman komentajaa vetäytyminen muuttui hallitsemattomaksi paoksi. Toinen barrikaadi ei kyennyt ottamaan pakenevia vastaan järjestelmällisesti. Yksi sattumanvarainen murtuma ja yksi sattumanvarainen komentajan kuolema saivat aikaan vaikutuksen, jota 9 päivän suunnitelmallinen painostus ei ollut kyennyt luomaan. Sota on täynnä tällaisia sattumia. Ammattimaiset sotapäälliköt luovat olosuhteet, joissa sattumat kääntyvät heidän edukseen. Hannibal Mago ei tiennyt improvisoidusta aukosta ennen kuin sai raportin. Mutta juuri hänen 9 päivän työn tuloksena oli syntynyt tilanne, jossa mikä tahansa sattuma oli puolustajille kohtalokas. Keskipäivään mennessä Selinuksen kadut olivat täynnä ruumiita. Diodoros Sisilialainen mainitsee kaupungin siviili- ja sotilasväestön kokonaistappioiksi 16 000 henkeä. Nykyaikaiset historioitsijat suhtautuvat lukuun varauksella. Se saattaa sisältää kaikki piirityksen aikana kuolleet, ei vain hyökkäyspäivän uhreja. Tappioiden suuruusluokkaa ei kuitenkaan kiistetä. Kaupungille, jonka väkiluvun arvioidaan olleen 25 000–30 000 ihmistä, tämä tarkoitti joka toisen asukkaan menehtymistä. Ne, jotka eivät kuolleet, päätyivät useimmiten palkkasoturien vangeiksi. Antiikin maailmassa vallitsi tällaisissa tilanteissa selkeä talouslogiikka. Vanki on sen arvoinen, mitä hänestä saa torilla. Vammaton nuori mies, 1 hinta. Taitava käsityöläinen, 2. Lapsi, 3. Sisilian orjamarkkinat toimivat keskeytyksettä. Palkkasoturit tunsivat nämä hinnat yhtä hyvin kuin kauppiaat. Selinuksen satama oli päivän loppuun mennessä suljettu. Aamulla muutaman 100 pakolaisen kanssa lähteneet laivat olivat jo kaukana horisontin takana. Muut alukset seisoivat laitureissa karthagolaisten vartioimina. Hannibal Mago ratsasti kaupunkiin pohjoisportista auringon laskiessa. Hän kulki pääkatua pitkin palaneiden korttelien, murskattujen barrikaadien ja talojen seinustoilla kädet sidottuina istuvien ihmisten ohi. Agora oli tyhjä.
vain savua ja pölyä. Sotapäällikkö pysähtyi Akropoliin sisäänkäynnille. Hän katsoi Apollomin temppeliä. Se seisoi ehjänä. Hän antoi ensimmäisen käskyn, joka ei koskenut tuhoamista, vaan säilyttämistä. Se ei ollut armoa. Se oli toinen kirjanpitoerä. Käsky säilyttää temppelit tuli osalle niistä liian myöhään. Vakinaiset joukot ottivat Akropoliin ja pääpyhäköt vartiointiinsa. Mutta asuinalueiden pienet temppelit oli jo ryöstytty Hannibal Magon ratsastaessa kaupunkiin. Votiivilahjat, vuosikymmenten aikana kertyneet kulta- ja hopeaesineet, olivat kadonneet palkkasoturien säkkeihin ennen vartijoiden saapumista. Kartakolaiset komentajat kirjaisivat temppeliomaisuuden menetykset ja raportoivat niistä eteenpäin. Hannibal Mago pani raportit merkille. Jumalilta varastettujen esineiden vaatiminen takaisin palkkasotureilta oli mahdotonta yhdestä yksinkertaisesta syystä. Se olisi heikentänyt armeijan taistelukykyä kesken sotaretken. Käytännön laskelma voitti uskonnollisen periaatteen. Se oli sotapäällikön tietoinen valinta, ei sattuma. Alakaupungissa, Agoran ja Itämuurin välisillä asuinalueilla, palkkasoturit olivat illan tullessa saaneet valmiiksi ensimmäisen kierroksensa. Nyt he palasivat samoille kaduille uudelleen. He tarkistivat kellarit, ullakot ja kätketyt varastotilat. Kokemus oli opettanut heille, että ihmiset piiloutuvat pimeään ja vaikeasti löydettäviin paikkoihin. Selinuksessa ei ollut turvapaikkaa. Kaupunki oli rakennettu avoimeksi kauppapolikseksi, ei sisäisesti linnoitetuksi. Talojen väliset pihat olivat yhteydessä toisiinsa ja kellareissa oli ilmanvaihtoaukot. Palkkasoturit, jotka olivat sotineet useita kampanjoita Sisiliassa ja Afrikassa, tunsivat kreikkalaisten kaupunkivaltioiden arkkitehtuurin yhtä hyvin kuin niiden asukkaat. Diodoros Sisilialainen kuvaa kohtausta erään alakaupungin temppelin luona. Sinne oli piiloutunut satoja ihmisiä. Kun palkkasoturit mursivat ovet, osa asukkaista syöksyi alttarille. Sen koskettaminen tarkoitti turvapaikan pyytämistä Jumalalta. Kreikkalaisessa maailmassa tällä oli oikeudellinen voima, ja sen rikkominen merkitsi rituaalista saastumista. Palkkasoturit eivät kuitenkaan olleet kreikkalaisia. Lähde kertoo. Ihmiset raahattiin alttareilta väkisin. Ne, jotka vastustivat, tapettiin niille sijoilleen. Ne, jotka alistuivat, sidottiin ja vietiin kadulle. Siellä odotti jo muita vankiryhmiä. Kymmenistä satoihin ihmisiin jokaisessa kokoontumispisteessä. Kyseessä oli logistinen operaatio. Elävä kauppatavara vaati organisaatiota, kirjanpitoa, vartiointia, muonitusta ja lajittelua ostajakategorioiden mukaan. Karthagolla oli tästä vankka kokemus. Vankeuteen vietyjen tarkkaa määrää Diodoros ei ilmoita. Hän mainitsee vain huomattavan määrän vankeja, jotka myöhemmin myytiin Pohjois-Afrikassa ja Sisiliassa. Jotkut historioitsijat arvioivat luvun nousevan useisiin tuhansiin. Suoria lähteitä tarkkaan laskentaan ei ole säilynyt. Päätemppelien jumalpatsaat Hannibal Mago käski lähettää Karthagoon. Tämäkin oli vakiintunut käytäntö. Vihollisen kulttiesineiden haltuunotolla oli sekä aineellinen että symbolinen merkitys. Voitetun kaupungin jumalista tuli voittajan sotasaalista. Ne sijoitettiin karthaagolaisiin temppeleihin, ei palvottaviksi, vaan voiton merkeiksi. Selinuksesta vietyjen patsaiden joukossa oli myöhempien lähteiden mukaan huomattavan kokoinen pronssihahmo Akropoliin päätemppelistä. Sen kohtaloa Karthaagossa ei tunneta. 3. päivänä läpimurron jälkeen kaupunkiin saapuivat vaunukaravaanit. Ne kuuluivat armeijaa seuraaville kauppiaille. Tavallinen näky antiikin sotaretkillä. Jokaisen suuren operaation jälkeen seurasi kauppakolonna. Saaliin ostajia, orjakauppiaita ja muonavarastojen täydentäjiä. He ilmestyivät paikalle heti vastarinnan murruttua ja työskentelivät tehokkaasti. Palkkasoturit myivät heille kaiken, mitä eivät itse jaksaneet kantaa. Huonekaluja, kankaita, pronssiastioita ja työkaluja. Kaupat tehtiin nopeasti ja ensimmäiseen järkevään hintaan. Saaliin raahaaminen mukana oli vaivalloista, raha taas kevyttä kantaa.
Vangit myytiin erikseen erikoistuneiden välittäjien kautta, joilla oli kokemusta suurista orjamarkkinoista. Hinnat määräytyivät kunnon, iän ja taitojen mukaan. Vanhuksista maksettiin vähän, käsityöläisistä huomattavasti enemmän. Selinuksen agora, jolla arkontit olivat vain päiviä aiemmin anoneet kansalta anteeksiantoa, oli muuttunut toisenlaiseksi markkinapaikaksi. Hannibal Mago itse vietti Selinuksessa muutaman päivän vakiinnuttaen saavutettua tulosta. Ohjelmassa oli saaliin tilastointia, komentajien raportteja ja sotasaaliin jakamista vakinaisten joukkojen ja palkkasoturien kesken ennen kampanjaa tehtyjen sopimusten mukaisesti. Näiden sopimusten rikkominen olisi johtanut kapinaan. Hannibal Mago tiesi tämän ja noudatti ehtoja tarkasti. Akropoliin Apollonin temppeli jäi pystyyn. Sitä ei ryöstetty eikä poltettu. Myöhemmät kreikkalaiset kirjoittajat pitivät tätä osoituksena karthaagolaispäällikön kunnioituksesta kreikkalaisia pyhäkkäjä kohtaan. Tämä tulkinta ei kuitenkaan perustu suoriin todisteisiin. Käytännönläheisempi selitys on yksinkertaisempi. Temppelin massiivisten osien kuljettaminen oli teknisesti vaikeaa ja kivirakennuksen polttaminen hyödytöntä. Pragmatismi selittää tapahtumia paremmin kuin kunnioitus. 5. päivänä läpimurron jälkeen Selinuksesta lähtivät ensimmäiset vankiosastot kohti länttä ja rannikkoa, missä kuljetusalukset odottivat. Niiden perässä liikkuivat vaunut täynnä pakattua saalista, metallia, kankaita, kaupungin varastojen viljaa ja temppelien arvoesineitä. Kaupunki ei tyhjentynyt kerralla. Palkkasoturit haravoivat jäänteitä vielä muutaman päivän, kunnes hekin lähtivät. Selinusta ei tuhottu perustuksiaan myöten. Osa rakennuksista ja muureista jäi pystyyn. Mutta kaupunki elävänä organismina, poliksena neuvostoineen, kansalaisineen, kauppoineen, jumalineen ja lakeineen, lakkasi olemasta sillä hetkellä, kun viimeinen arkontti nosti kätensä ylös murrettujen temppeliovien edessä. Kivet jäivät, mutta polis oli kuollut. Tämä ero on ratkaiseva, sillä se määritti tulevan. Rauniot eivät päätä alueen kohtaloa, vaan ihmiset. Ja Selinuksen kansa kulki nyt länteen kädet sidottuina, kohti kohtaloa, jota Syrakuusasta apua odottaneet arkontit eivät olleet osanneet aavistaa. Sitä apua ei koskaan tullut. Syrakuusan armeija oli vain päivämatkan päässä kaupungista, kun savu nousi horisonttiin. Komentajat tarkkailivat savua ja tekivät päätöksen, joka ei vaatinut pitkiä neuvotteluja. He kääntyivät takaisin. Syrakuusan armeija palasi kotiin ilman tappioita. Se oli ainoa sotilaallinen saavutus, jonka se koko sotaretkellä sai aikaan. Muutaman päivän kuluttua Syrakusaan saapuivat Selinuksen selviytyneiden lähettiläät. Ne, jotka olivat paenneet meriteitse Eteläsatamasta ja asettuneet Akragakseen ja Gelaan. Lähettiläät pyysivät vain yhtä asiaa. Lupaa palata noutamaan kuolleet haudattaviksi. Se oli vähintä, mitä kreikkalainen tapa liittolaisilta vaati. Syrakusan neuvosto kuunteli lähettiläitä, keskusteli ja lähetti Hannibal Magolle virallisen pyynnön ruumiiden keräämiseksi. Hannibal Mago antoi luvan. Se ei maksanut hänelle mitään. Kuolleilla ei ollut sotilaallista arvoa. Selviytyneet palasivat Selinukseen karthaagolaisvalvonnan alaisina. He kulkivat lapsuudestaan tuttuja katuja ja keräsivät ne, jotka vielä tunnistivat. Diodoros Sisilialainen ei kuvaa kohtausta yksityiskohtaisesti. Hän vain toteaa hautajaisten tulleen pidetyiksi. Kaupunki pysyi karthaagolaisten hallinnassa. Syrakuusa ei lähettänyt hautajaisiin yhtäkään miestä. Hannibal Mago viipyi Selinuksessa niin kauan kuin logistiikka vaati. Sitten hän suuntasi armeijansa koilliseen, kohti Himeraa. Juuri siellä, tuon kaupungin muureilla, hänen isoisänsä Hamilkar oli kuollut 70 vuotta aiemmin. Juuri tätä varten hän oli ylittänyt meren 120 000 miehen armeijan kanssa. Selinus oli ollut vain ensimmäinen etappi. Himera oli toinen. Kun tieto Selinuksen lankeamisesta levisi Sisiliaan, kreikkalaisten polisten reaktio oli ennalta arvattava. Akragas vahvisti muurejaan ja aloitti neuvottelut Karthagon kanssa. Gela vahvisti varuskuntaansa. Syrakusa julisti mobilisaation, saman,
joka olisi pitänyt julistaa 9 päivää aiemmin. Jokainen poliisi pelkäsi nyt vain yhtä asiaa. Kuka olisi seuraava? Tämä oli se mekanismi, jonka Hannibal Mago käynnisti Selinuksen valtauksella. Kyse ei ollut kreikkalaisen läsnäolon välittömästä tuhoamisesta Sisiliassa. Siihen Kartakolla ei ollut resursseja, eikä tuolloin ehkä haluakaan. Kyse oli jatkuvasta paineesta, joka sai jokaisen kaupunkivaltion katsomaan naapuriaan ja kysymään, suojeleeko hän minua? Ja vastaamaan itselleen rehellisesti, ei. Segesta sai sen, mitä oli pyytänyt. Karttakolaisen suojan Selinusta vastaan. Selinus lakkasi olemasta poliittinen tekijä. Muodollisesti Segesta voitti vuosikymmeniä kestäneen rajakiistan. Käytännössä se sai naapurikseen Kartagon. Tätä lopputulosta kukaan Segestassa ei ollut loppuun asti harkinnut. Diodoros Sisilialainen vetää vuoden 409 ennen ajanlaskun alkua tapahtumat yhteen varovaisuudella, joka erottaa hyvän kronikoitsijan huonosta. Hän ei väitä Selinuksen ansainneen kohtaloaan. Hän kuvaa päätösten ketjua, jossa jokainen valinta oli tekijälleen looginen, mutta kokonaisuus katastrofaalinen. Selinuksen arkontit luottivat liittolaisiin, koska liittolaisia oli ja heillä oli auttamisvelvollisuus. Järkevä laskelma. Syrakusa viivytteli, koska armeijan vaarantaminen toisen kaupungin tähden oli poliittisesti epäedullista. Myös järkevä laskelma. Hannibal Mago hyökkäsi tauotta, koska jokainen viivästys antoi puolustajille toivoa avusta. Täysin järkevä laskelma. 16 000 kuollutta oli näiden järkevien päätösten summa. Kartakon uhka Sisiliassa lakkasi vuoden 409 jälkeen olemasta abstrakti. Se sai konkreettiset kasvot. Kaupunkeja, joita ei enää ole. Muureja, joiden takana ei asu ketään. Temppeleitä, joista jumalat on karkotettu. Läntisen Sisilian kreikkalaiset polikset elivät seuraavat vuosikymmenet tämän tiedon varjossa. Jotkut solmivat sopimuksia Kartakon kanssa, toiset sotivat, kolmannet tekivät molempia vuorotellen. Saaren voimatasapaino muuttui vuonna 409, eikä se palannut entiselleen koskaan. Selinus kaupunkina sinnitteli vielä muutamia vuosikymmeniä verilöydyn jälkeen, osittain uudelleen asutettuna ja kunnostettuna. Mutta se oli jo toinen Selinus. Siltä puuttui neuvosto, arkontit ja rikkaan poliksen itsetyytyväinen varmuus siitä, että raha ja liittolaiset ratkaisevat ongelmat, jotka todellisuudessa ratkaisee vain valmis armeija. Juuri tämän varmuuden Hannibal Mago tuhosi perusteellisimmin. Muurit voi rakentaa uudelleen, mutta tuota luottamusta ei. Selinuksen temppelien rauniot seisovat yhä Sisilian rannikolla. Turistit valokuvaavat pylväitä, oppaat kertovat arkkitehtuurista. Marmori kesti 2500 vuotta. Polis kesti 9 päivää. Ero näiden kahden luvun välillä on vastaus kysymykseen, joka Selinuksen arkonteille olisi pitänyt esittää jo silloin, kun karttakolaislaivaston purjeet ilmestyivät horisonttiin. Mitä te oikeastaan puolustatte? Kiviä vai niiden sisällä eläviä ihmisiä? Ja mitä olette valmiita tekemään heidän puolestaan itse, odottamatta, että joku muu päättää, onko teidän hätänne riittävän tärkeä? Syrakuusa ei vastannut tähän kysymykseen Selinuksen puolesta. Kukaan ei vastaa siihen toisen puolesta. Historia kirjaa vain ne, jotka eivät ehtineet kysyä sitä itseltään ajoissa. Selinus ei ehtinyt.